se on sitten JP vittu, mikä mä oon. Sementti homo. Joo, mä oon ihan samaa mieltä sun. Long shit, uusi peli. Insane. Joo, tiedetään. Miksi tää peli vittu jäät? Se oli kyllä hyvä. Tämä on kyllä ihan paska peli, vittu. Niin onkin. Noin, vittu. Tänään me pelataan Growtopia. Tää tuli eilen. Mitä helvettiä? Luka! Mä luulin, että... Kuule kyllä. Lukaa. Mä luulin, että voi vittu, menikö se vitun Discordin taas, kun mä sanoin... Lukaa! Noniin, nääks sä nyt? Mitä? Nääks sä? Kyllä. Ja tuu lähemmäs mikkiä. Joo. Lukaa! Noo. Paristoja. Joo. Tossa oli jumpscare, mut sitä ei näe, kun mun brightness on niin vitun lovi. Sun pitää olla tosi hauska tässä Let's Playssä. No, mä en ainakaan itse aja olla, niin sun pakko olla siinä. Mä olen hauskuus mies. Joo, sä oot... Sä oot nyt meidän kävelevä komedian. Eihän mä aina. No et sä kyllä aina. Vaikka onks tää ihan vitun paskittutut aina? Kyllä mä niillä itään on totta. Joo, vittu. No en nyt sanoi nyt, ketä täällä nauroi. No niin joo, vittu mä nauraan mille jutuille, kun ne on niin helvetin hyviä. Opin jauki. No ei sitten. Mistä vitusta nyt taas? Vitsa. Ah, niin täällä on nää tikkat jo. Muistakaa katso koko video loppuun, kun lopussa mä teen digrepyyn. Joo, mäkin. Joo. Tää on pitun paska juttu. Mistäs? Onks täällä tupea, kun iskee tää höyhyhmi? Joo. Haloo? Joo, mä menen toiseen vessaan. Mä voin siirtää tätä tuolle hyvä, että mä... Mä haluan vaan, että sä kuulut tässä sitten. Joo. Muuta mä vaan huudan yksin täällä. Lukaa! Moro, moro. Miks sä mene kauemmas näytöstä? En. Hei. Mä oon nyt tässä ihan vieressä. Mä ajattelin, että joku vitu pusi espiis. Pistä webcamin päälle, niin sä oot kuin 4 saatana. Kirjahyllyn tajunnan katot ja mä oon näytän persoon. Miks sä painat eskiä koko ajan? En mä tiedä, mä yritän miettiä. Mihin se katos? Ei vittu, se oppi lentämään. Voi vittu, jos kuulus jaatana jotain. Onks tää paranoid? Moro vittu. Hei, kiinnosta vittu. Mä menen. Haloo? Onks täällä vessapaperia? Täällä on tää vitun korona tällä hetkellä. Ilmaisia vessapaperia. Ilmaista vessapaperia. No niin, tuu hakemaan. Korattaa vähän raapia. Joo, mä ymmärrän. Voi vittu. Mä yritän etsiä skipnappäitä. Voi jumala! Escape asylum access security content. Joo. Ihan tii. Kiitos dokumentista. Tällä hetkellä on ollut parempia päiviä. Olisiko tällä vessapaperia?
Vittu, kun on sitä vessapaperia. Ei, onko sulla vessapaperia? Hyvää huomenta. Niin, onko sulla vessapaperia? Päivää. Mites mä pääsen vittuun täältä? Oho. Joo. Hei, anteeks, onko teillä vessapaperia? Ei näytä olevan. Minusta pitäis olla. Anteeksi, herra. Ei siinä on. Mitä? Siinä on vessapa... Eli läpi vittu. Noniin. Toi jätkä ei ainakaan löytynyt vessapaperia. Voidaan lopettaa joku osa tähän. Johonkin! Mä en oo ennen mennyt tonne mihin se jätki, koska mä en oo kyllä menossa sinne. Haistakaa vittu mun paskaan. Mennään sinne. Ei olla menossa vittu. Mennään sinne. Ei tarvi mennä. Mennään sinne. Ei vitussa mennä vittu. Mennään. Ei eletissä mennä vittu. En oo menossa vittu. Mene keskenään saatan. Mennään tänne. Mä pistin käden tuon pyyp. Katsotaan vitun varjo. Kolmeen jätkellä. Tätä jätkä pelkäyttää näin helvetin bullin. Accessing security system. Mikäs vittu toi? Oi vittu, joku soittaa mulle. Mä sitten katon, mitä paska sä puhut tälle näille vitun boosereille. Pitää olla kertomaan sitä vitun ripulista oikein, no niin hyvästi. Vähemmäs. Mitä? Puhu kuuluvasti, saa kaikkuu ihan helvetistä. Voi vittu, tuu lähemmäs sitä. Moi. No niin. Jatketaan, mulla on kädet tästä näppää mistöllä. No niin, vittu, sinne meni vessapaperit saatan. Oi, vittu. No niin. Tulee meidän naapuri. Mitä vittu homma se on? En mä tiedä, se on joku Mooses. Se puhuu jotain Allahia. Joo. Katso. Joo. No. Mene pois, sano jotain hauskaa. Oma. Mitä? Oh. Mitä on naurat? On mitään hauskaa tapahtunut. Mennään niinku mitään ei ois tapahtunut. Viikin. Luka. No? Nyt tää peli niinku alkaa tästä. Who's there? No tää hauskaa tää. Elottava musta huone. Joo. Mun pitää nyt vittu vähän keskittyä. Sun pitää olla se fanni mä, niin mulle ei mitään hauskaa vittu sanottu. Joo. Meidän pitää... sitä paskaa. Mistä? Mitä? Mistä pitää paiskata tuolla? En mä tiedä, tää jätkä paiskaa se aina. Ehkä se on tarkoituksella niin, että pelaa silleen, älä paiskaa. Mä oon pelannut tää mun mielestä jonkun verran ennen tätä kohtaa. Toki ovi alkaa mennä pois, koska... Moro, älä kato tänne sängolle. Onko sulla muuten vessapaperit? Joo, okei. Mittakas tämmöistä? Joo, mene vaan pois. Ei tarvi kattoo. Ei sitä vessapaperia tainnu olla.
Tekin varmaan etti sitä. Joo. Me ettii yksin, saatana. Mä lähden tänne. Mene. Sieltä tulee. Sieltä tulee pesäpallomaailma. Se lähti kävelemään pois. Pitää kuunnella nyt askelia, kato vähän. Tää on kyllä vieläkin vähän tälläs vitun tutoriaalia, että... Joo. Ei tarvi tonne mennä. Sitten tästä päälle. Sitten mennään lokeron piiloon. Ja nyt kuunnella. Mä painan ne kuulokkeet mun korviin, koska mä kuuntelen. Älä turpa kiinni nyt. Vittu, mä yritän kuunnella siihen askille, kun... Aatteen, kun sä oot saa vittu hylätystä tuolla käytävän päästä vaan kuuluu, kun sä tehän paskat on sua. Vittu. Nyt niinku tulee ehkä tää paha kohta. Turpa kiinni. Niin. Mä sanon paha kohta, koska tässä meidän pitäis niinku... Kuuleeks sä? Se kävelee tossa veden luona. Etsii vessapaperia. Mut se on niin tyhmä, että se tajuaa, että vessapaperit, jotka on tuolla, on märki. Okei, nyt mä en kuule mitään. Oho! Oho, vittu! Se Moro! Mä luot sen, oi helvetti! Ei vittu! Mä sä en käy tossa lopuun sarjan mitään erää mitään. Niin mä luun mäkin luulin. Vittu, mä vittu. Kun mä tossa huusin silleen läppäällä, mä hankos painoin RSA, kun lataa sitä, mä luulin, että se vittu lähti nousemaan. Mä sanoin, ei jumalauta. Ei mennäkään sinne vittu. Takaisin sen kanssa. Tossa on tommonen kakkoshuone, meidän pitäis mennä sinne. Tää vittun kusipää. Saatana seisoo tässä. Ja kämää sen vitu huoneen luon. Vittu ne ujastaa täällä. Ei jumalauta. Hyi helvetti. Vittu. Nyt herättiin sit reijästä sisään. Niin vittu. Niin. Hyi helvetti. Vittu. Ei jumalauta. Moni. Mene nyt vittu läski. Niin mä oon menos. Vittu väärä paikka, eikö onko väärä paikka? No vittu on väärä paikka. En tiedä. Mitä tossa luki ees? Ihan varmuuden vuoksi. Mennään tähän. Sitten... Missä se tää on? Returnlotte. Ah, niin mä menen tonne. Sitten mennään heti kaappiin. Tää vittua. Ah! Joo, vessapaperia. En halua rakkautta. Mitä vittu tosta vaan? En ole pappi. Joo. Tietiin pitkä paska piitissä.
Joo. Ois sen tässä 5 minuutin jakson, se on aika hullua vittu. Koko peli läpi tässä jaksossa. Joo, tääs helvetti. Eikä haittaa se vähän, joo. Mä ihan vitun ruma. Tässä. Ei vaan täällä on jo juu. No ei päästetä sua ainakaan ulos sitten. Pitäisikö joku tohon niin jotenkin hypätä? Pystä. Tipun ton selkeä, näin vittu kiinnosti. Melkein osu. Se vittu tarpeeksi saat. Mä kato. Vittu, tässä pitäis tehdä. Pitääks mun jatkaa? Vittu, ei jumalauta. Mun jalko ei sattu tässä vaiheessa. Ja mä istun. Alkaa närästää niin vittu. Mikä sulla on tapahtunut? Me löydettiin Lauri tähkätä. No saa puhua suomea. Mun viikin. En tiiä. Se ku... Oh, tossa on joku. Oh, tossa on lokkeri, no ei siin mitään täällä. Tää vittu. Näetkö sä tos jonkun? Kyllä mun mielestä ei. Mulla ei lähde heti juoksemaan, kun mä näin vittu joku. Vii vittu kiinni. Tos on lokeroit. Onks teillä vittu paristoja? Antakaa niitä vitun paristoja. No jos se on jos se ei oo vittu pop, niin jos se on paperi. Jos se on paristoja, niin antakaa vittu sen tää vessapaperia. Mitä tos lukee? Follow the blue. Nyt ei kuulosta musiikki hyvältä. Mennäänhän varmuuden puolesta. Joo. Mä en tykkää miehistä. Niitä vitun paristoja, nyt niitä paristoja, kun olis jo. Oi. Paristo löytyy. Joo. Marko. No Marcelo! Screenshotti, kattellaan. Nää vitun luuset. No, parista. Mikä vittu tää... Mitä helvettiä? Mitä täällä vittu tapahtuu? Ovempi jätkä vittu. Vittu se oli se läski. Mikä se nyt? Se joku... Mä vittu muistis. Mä voisin kyllä nyt loppu. Ui saatana vittu. Näetkö se kun mä flikkasin mun hiirtä? Joo. Pasko äsken housuun. Onko sulla mitään loppusanomisi? Oistakaa viikko. Joo, näihin tunnelmiin suihku ensi kerran. Joo, no niin.